Tervetuloa seuraamaan lentopallon mestaruusliigan ottelua. Mukana suomalaisessa huippulentopallossa. Lähi Tapiola. Mika Sam. Pro. Sekä Hauhau Champion Premium. Viihtyisää lentopallo-ottelua. Tervetuloa mestaruusliigan pariin ja otteluun Hurrikaani Loimaa Korson veto. Ottelun tuomaristo päätuomari Keijo Ylikivistö. Verkkotuomari Esa Virta. Rajatuomari Paavo Muhonen. Ja Jenni Aaltonen. Illan vieressä joukkue Korson veto. 1 Ville Pirinen. 2 Lassi Nurminen. 3 Petteri Laurila. 5 Faru Hedhili. 6 Antti-Matias Kajala. 7 Joel Laakso. 9 Karl Kylaus. 10 Niko Kärkkäinen. 11 Pasi Kuosmanen. 12 Toni Kankaanpää. Ja 14 Jussi Niemelä. Päävalmentaja Jouko Lindberg. Huoltaja Juhani Savolainen. Ja joukkuejohtaja Esa Parviainen. Ottelussa pallopoikina Jankon e-pojat Niko Tuominen, Leevi Järvenpää, Akseli Lehtonen, Eli Puurinen, Joel Salonen, Samu Mäntymäki ja Kalle Nohteri. Hurrikaani Loimaa. 1 Jesse Mäntylä, Kumiyritys Bliss Clinic. 2 Petteri Penttinen, Loimaan seurahuone. 3 Jani Niistakangas, Luonnonkini Paliin. 5 Aleksi Kaatrasalo, Pallo. 6 Aleksi Kösti, Orinpäin osuuspankki. 7 Henri Rajala, Postameen. 8 Antti Poikela, Ypäjän kunta. 10 Tuu Kanttila, Autocenter. 11 Johannes Laine. 12 Vladimir Senits, Loimaan laatuauto. 14 Aivars Petru Seemit, Painio Teurastamo. Ja 15 Sergei Jekorov, Länsirannikon maalaus ja tasoite työ Oy. Päävalmentaja Ville Kakko, kakkosvalmentaja Aho Kulmala, joukkuejohtaja Jussi Vuola ja huoltaja Lauri Rantanen. Ja tänään pelataan samaan aikaan kello 17 alkaen sarjan kärkikamppailu Kokkolan Tiikerit ja Vammalan lentopallo. Aloitus seitsikot. Ensin Korson veto. 2 Lassi Nurminen. 3 Petteri Laurila. 5 Faru Hedhili. 6 Antti-Matias Kajala. 9 Kaar Kyläots. 12 Toni Kankaanpää. Ja libero 1 Ville Pirinen. Ja kotijoukkueesta parketille 2 Petteri Penttinen. 5 Aku Kaatrasalo. 10 Tuu Kanttila. 12 Vladimir Sedis. 14 Aivars Petru Seevits. 15 Sergei Jekorov ja 1 libero Jesse Mäntylä. Kankaanpää.
Kankaan päälle 389. liigapistejä sillä. Keskeisikuun piste pörssin ykkösenä. Ja Hurrikaani taustaakin löytyy tätä mieheltä. Petteri Laurila numero 3. Taululla on nyt tennislukemat ja tähän paikkaan Hurrikaani ottaa ensimmäisen aika lisää. Tässäkin ottelussa parhaat pelaajat osallistuvat lähintäviiva pistekisaan. Seuraa tilannetta kauden aikana osoitteessa mestaruusliiga.fi. Pistekisan voittajalle on luvassa kauden lopuksi muutkia rahapalkintoa. Aloitusta, mutta Laurila jatkaa. Syöttöruudussa 11 liigakausi menolla Petsulla ja tänään 350. ottelu. Ja torjunnasta omille sukille ja 7-0. Ensimmäinen piste, Tuukka Anttila. Uran 499. ottelu, eli ensi keskiviikkona kotipelissä Saipaan Vollata vastaan Tukelle 500 peliä täyteen. Nyt syöttää 14 Ivars Petrusevits. Se siitä sitten 8-1 ja pistepörssin ykkönen Toni Kankaanpää. Se on pitkä, 2-8. Kuuden pisteen takaa, jossa numero 10 autocenter Tuukka Anttila. Toni Kankaanpää 3 metristä torjunnasta. Hurrikaani parkettiin ja Korsola 9-2, 7 pisteen turvallinen johto. Syöttämään joukkueen keskipelaaja Faruhen Hili. Miehellään Korsosta eniten torjuntoja, 41 kappaletta.
Se leijailee pitkäksi 3-9. Vladimir Sedic. Hurrikaani hakkuri numero 12. Katrasalon keskihyökkäys tuottaa tulosta 4.49. Eroa kuitenkin 5 pistettä. Sedic jatkaa. Ville Pirinen ja Toni Kankaanpää hoitelee vastaanottoa. Ja Kankaanpää torjutaan! Katrasalo ja Pettinen! 5-9. Ja Seditsin leijon kohteena on joukkueen toinen yleispelaaja Antti-Matias Kajala. Sedic jatkaa. 5-9. Ja Kajala nelospaikalta. Jekorovin ehdi alta pois. Ja venäläisestä pallo seinille ja Korsolla 10 pistettä täynnä, 10-5. Ja Korson ykköshakkuri Karl Kylaut. Ensimmäistä kertaa liikuntahallin parketilla syöttö ruutuun. Se Niemelähän on Korson kakkoshakkuri. Nyt tullaan voimalla ja Latviasta asti 60. Petrus nostaa ja Petru päättää. 4 pisteen ero, Sergei Jekorov. Neljässä, 5. aikaisemmassa liigaottelussa. Tämä on pitkä, 11-6. Ja Korsosta yleispelaaja Antti-Matias Kajala syöttämään. 22 tämän kauden runkosarjan ottelussa 88 pistettä 6S. Jekorovin sormet ja Katrasalon iskulyönti 7-11. Hurrikaani 5, Aleksi Katrasalo. Pallo kenttään. Karl Kylats nauttii Laurila takapassista. 12-7. Jatketaan. Lassi Nurminen. Korson veto numero 2. Seni! Paikalta 8-12. Serbian tailoisasti kättä. Ei haittaa. 8-12 joukkueen passari. Petteri Penttinen syöttämään. Penttinen, jolla on Hurrikaanista eniten näissä syöttöjä 18 kappaletta. Toisena Katrasalo 17 SL. Petru Sevits torjuu ja Ville Pirisen jatkopallo pelaamisesta pallo seinille 10. Korjataan nyt 9-12 ensin. Penttinen ja keskiviikkona Penttisellekin merkki päivä tulee 300 runkosarjan peliä täyteen. Tai 300 peliä liigassa täyteen. Kankaanpää pysähtyy Vladimir Sedic, 10-12. Jouko Lindberg reagoi, ottaa Korsolle aika lisää.
Ottelun parhaat pelaajat palkitsee ottelun isäntä seurahuone. Seitsemän tilanteesta kotijoukkue on noussut jo hajulle. Tilanne on 10-12. Edelleen Penttinen jatkaa. Tänään siis 299. liigaottelu. Karl Kylats. Ykköspaikalta. Pallo kenttään 13-10. Syöttämään Korson kapelimestari Petteri Laurila. Liigadebyytti jo vuonna 1991. Faru Hedhili, Karl Kylats torjunnassa 14-10, tekninen aika lisä. Pohjan tähtäjä on ainoasti ja henkilökohtaisesti palveleva vakuutusyhtiö. Olethan kuullut, että palkitsemme asiakkaitamme reilusti vahingoittamista vuosista ja että asiakkaamme saavat vakuutuksestaan myös ykkösvalusta ja Finnair Plus-pisteitä. Kun etsit ainoasti palvelevaa ja reilua vakuutusyhtiötä, tervetuloa asiakkaaksemme. Pohjantähtäjä.fi. Petteri Laurila edelleen syöttö ruudussa. Tänään jo 9. syöttö Laurilalla lähtee. Jatu Kanttila keskeltä 11 pisteen. Hurrikaanille 11-14. Hurrikaani 14. Aivars Petrusevits. Petrulla tänään 2 pistettä. Syöttövirhe 15-11. Toni Kankaanpää. Marraskuussa ja tammikuussa Kankaanpää valittiin liigan tähdistä joukkueeseen. Päällä 3 metrissä suora hyökkäysvirhe. Hurrikaanille 12 pistettä, 12-15 ja 3 pistettä on eroa. Tu Kanttila, Hurrikaanin keskipelaaja seuraavaksi. Tukella tällä kaudella 13 ässää, 64 torjuntapistettä. Aru Hedhili hyökkää keskeltä. Tuloksekkaasti Katrasalon sormista 16-12 ja Hedhili seuraavaksi syöttöruutuun. Viime kaudella Ettassa 27. runkosarjan ottelussa yhtä monta pistettä 27-5. Takapäällä kosketusvirhe 13-16. Vladimir Sedic.
Laurila käyttää Nurmista. Todella nopea. Joku sanoisi, että hiukan matala passi tuottaa tulosta. 17-13. Karl Kylaots, joukkueen ykköstykki. Ikä nuorella miehellä 20 vuotta ja mittaa senttiä vaille 2 metriä. Kylaots, pallon raakana kenttään. 18-13, 5 pisteen johto vierasjoukkue Korsolla ja 2 vuotta aika lisää. Hurrikaani vaihtaa Petru Seevitsin tilalle 7 Henri Rajala. Korso 5 pisteen johdossa ensimmäisessä erässä. Kylaots jatkaa. Äsken sisässä. Se oli Kylaotsi 15 tässä tämän kauden liigassa. Jekorovin rauhallinen nosto ja Penttinen tarjoilee Katrasalo keskeltä päätökseen 14. 18. Sergei Jekorov. Se on pitkä. Yhtä pitkä kuin edellisellä kerralla. 19-14 ja vaihdetaan toinenkin yleispelaaja Jekorov penkille ja Niskakangas kentälle. Numero 6, Antti-Matias Kajala, Korso. Ja Mäntylän sormista ässä 20-14. Korsolla tänään 3 ässää ensimmäisessä erässä tähän mennessä. 20-14 ja Kajala jatkaa. Ja Rajala rankaisee nelospaikalta. 15-20. 5 pisteen takaa jo. Tilanne Korso on 5 pisteen päässä erävoitosta. Ja kotiyleisö käsiä yhteen. Aleksi Katrasalo. Ja se on pitkä, 16-20. 4 pistettä tarvitsee vielä, että tavoitetaan Korso. Uutta tulee, Katrasalo jatkaa. Ja torjunnan käsistä nelospaikalta pistepörssin ykkönen Kankaanpää. 21-16. Ei oteta kokemusta kentälle, kun 40-vuotias Laurila pois ja vasta 36-vuotias Niemelä kentälle. Mutta ehkä mittaa sitten senkin edestä. Lassi Nurminen syöttää. Ja Rajala Kankaanpään kainalosta, 17-21. Niemelä pois, Petsku takaisin parketille. Orkesterin johtaja on palannut paikalleen, Petteri Penttinen.
tila pysähtyy. Faruhet Hili. 22, 17. Ja Korso on viemässä ensimmäistä erää. 5 pisteen johto. Petteri Laurila. Paikalta Sedit, 18 piste kotijoukkueelle. Pieni toivon liekki lepattaa vielä Hurrikaanilla, 18-22 ja syöttämään Postamer, Henri Rajala. Torjunta piste Niskakankaalle, 19-22. Neljäs torjunta Hurrikaanille tähän ensimmäiseen erään. Korsolla niitä on 3. Rajala ja... Torjunnan läpi Karl Kylans, 23-19. Kove vaihtaa, Antti Matias Kajala pois tilalle, 10. Niko Kärkkäinen. Toni Kankapää, Korso 12. Faruhet Hili tai Karl Kylans verkossa 20-23. Hurrikaani vaihtaa Anttila pois, 11, Johannes Laine. Tänään 3. liigapeli ja Laine syöttämää kotiyleisö käsiä yhteen. Kankaanpää Pirinen tai Kärkkäinen vastaan Johannes Laine. Ja Katrasalo suolaa Kyläotsin 21-23. Kotijoukkue hiipii rinnalle. Lindberg Korso aika lisää. Tässäkin ottelussa parhaat osallistuvat lähintäpiirron pistekisaan. Seuraa tilannetta kauden aikana osoitteessa mestaruusliiga.fi. Pistekisa voittajalle on luvassa kauden lopuksi muuttia rahapalkintoa. Kaikki mukaan, Johannes Laine, 21-23, 5. Janko Junior, joka tällä kaudella on tulikasteensa saanut. Laineella jo 3. ottelu. Ja Kylots laittaa leveäksi ja piste on enää eroa 22-23. Jälleen vaihdetaan yleispelaaja Kärkkäinen penkille, Kajala takaisin. 21-vuotias Antti Matias Kajala vastaanottamaan 20-vuotiaan Jakko kasvatti Laineen Leijaa. Ja Sedit Santennin. 24-22 ja Korsolla ensimmäinen eräpallo. Saatiin jännä loppu. Faruhet Hili marssii syöttämään eräpallotilannetta Korsolle. 22-vuotias keskipelaaja mittaa 199 senttiä. Faruhet Hili. Palloverkkoon 23-24. Vladimir Sedits. Hey, yeah!
Ensimmäinen erä Korsolle 25-23. Ja ennakkotiedoista poiketen ensi viikolla pelataan keskiviikkona Saimaa Volleita vastaan täällä liikuntahallissa, ei perjantaina. Eli ensi keskiviikkona kotipelit jatkuvat. Silloin tänne saapuu Saimaa Vollei. Ottelu alkaa 18.30. Hurrikaanilta toiseen erään kuusikko Rajala, Penttinen, Petrusevits, Sedits, Anttila, Kaatrasalo, Mäntylä, Korsolla, Kyläots, Hedhili, Kankaanpää, Kajala, Nurminen ja Petteri Laurila, Ville Pirinen ja totta kai liberona. Ja Sotsissa naisten ampumahiihdon pikakilpailu on saatu päätökseen. Mäkäräinen, Laukkanen, kaksikko kaukana kärjestä, ei ainakaan 11 joukossa. Toinen erä, Kors aloittaa, Petteri Laurila. Ja Kylots rohkeasti torjunnan käsistä. 1-0 Korsolle. Bels kujakkaa. 12 syöttö tähän otteluun. Rajala pysähtyy. Kyllä Ots torjuu. 2-0 Korsolle. Laurila. Ja
Ja torjunnasta Kankaanpää rokottaa 3-0. Ensimmäisessä erässä Korso johti pahimmillaan tai parhaimmillaan 7-0. Hurrikaani vaihtaa Rajala pois, Niska Kangas kentälle. Ja Laurila. Ja Niska Kangas nelos paikalta 1-3. Tuukka Anttila, 1-3. Se on pitkä, 4-1. Toni Kankaanpää. Ei pomppinut Hurrikaani puolelle, 2-4. Vladimir Sedic. Ja Niska Kangas niittää pallon kettää, 3-4. Nisukalla toisessa erässä 2 pistettä ja yhden Korso on lahjoittanut syöttövirheellä, 3-4 Sedic. Ja Penttinen Kaatrasalo torjuu Kajala nelospaikalta, 4-4. Virinen on nyt Sedicin tulituksen kohteena. Vladimir Sedic. 6 S:ää tällä kaudella. Ja jälleen Penttinen Kaatrasalo tylyttää Kajalaa ja Hurrikaani siirtyy 5-4 johtoon. Lindberg reagoi heti vaihdoksella Kajala penkille. Niko Kärkkäinen tilalle. Sedic jatkaa syöttöruudussa. 5-4. Ja nyt laitetaan leveäksi. 6-4. 2 pisteen johto. Ja uutta tulee. Sedic viihtyy nyt syöttöruudussa. Tällä kertaa Kyläots onnistuu. 5-6. Tänään 2 torjuntapistettä napannut Faruhe Hili. 4 syöttö. 2 syöttövirhettä, ei ässiä. Sedic laittaa pallon kenttään. Sinne takanurkkaan, kyllä, 7-5. Tarkka isku aivan sinne postimerkkiin. Ja nyt luonnonkivi palliin. Jani Niska Kangas. Nisukalla 2 pistettä. Ja rohkeasti keskelle Lassi Nurminen nauttii Laurilan tarjoilusta. 6-7. Hakkuri Karl Kyläots. 7 pistettä ensimmäisessä erässä. 1 S ja 1 torjunta. Kyläots.
Ja Zenitsin käsistä 7-7 Niko Kärkkäinen. Tänään 55. liigaottelu Karl Kylats. Toinen liigakausi. Patrasaloi ei osu Penttisen passiin. Korso siirtyy pisteellä johtoon 8-7. Ja Hurrikaani vaihtaa passaria Penttisen tilalle. 6. Aleksi Kössi. Kylaus jatkaa syöttöruudussa viime kaudella 359 pistettä runkosarjassa, joista 22 ässää. Ja Zenits peippaa tilanne tasaan 8-8. Kaatrasalo. Aleksi Kaatrasalo. Hurrikaani 5. Ja Laurila jujuttaa 9-8. Niko Kärkkäinen. Liigaottelu Kärkkäisellä tänään. Se on ässä. 10-8. Ennakkoluulottomasti Kärkkäinen antaa pallolle kättä. Se oli miehen ensimmäinen ässä ja kaikkiaan Korson 4. ässä. Tällä kertaa verkko on 90. Ensimmäistä kertaa syöttö ruutuu passari Aleksi Kössi. Kärkkäinen, Laurila, Nurminen 11-9. Samantien Lassi Nurminen syöttöruutuun. Nurmisellakin 14 ässää tällä liigakaudella. Zenits palloviivaa pitkin 10-11. Petru Seevits. Ja Anttila Zenits pysäyttää Kankaanpää ja tilanne on 11-11. Hurrikaanilla tähän mennessä jo 7 torjuntapistettä. Petru jatkaa syöttöruudussa. Ja pallo menee leveäksi. 12-11 kotijoukkue pisteellä johtoon. Kotiyleisö käsiä yhteen. Petru. Ja Limperi ottaa aika lisää Korsolle. Ja Kankaanpäällä keltainen kortti. Sillä sinänsä mitään merkitystä ole.
12, 11. Petteri Laurila jatkaa siellä keskustelua Keijo Ylikivistön kanssa ja Esa Virta tulee kuuntelemaan jälkipuinnit. Kössi passaa, 13-11. Pikku veitikat, Kössi ja Niskakangas, 13-11, Petru syöttää. Ja se on maatava seri! 14-11 tekniselle aikalisälle. Kotijoukko johtaa 3 pisteellä. Ja ensi keskiviikkona Saimaa Volley kotiottelussa toteutamme viime vuodelta tutun Pehmo Nalle -kampanjan. Tuo nallesi pitkällä erätauolla saa heittää parketille ja nallet korjataan talteen ja ne menee TYKSin lasten klinikalle. Tämä siis ensi keskiviikkona Saimaa Volley -kotipelissä. Hurrikaanilla tähän mennessä 8 torjuntapistettä, Korsolla 4. Korsolla 4 S, Hurrikaanilla vain 5 syöttövirhettä, Petru Seevits. Ja keskeltä Laurila, Hedhili, 12-14. Tämän Petteri Laurila, joka edusti Hurrikaania ja Hurrikaanin seurahistorian toisella liigakaudella, jolloin runkosarjan sijoitus oli 6. Niskakangas! Kössi, Niskakangas, kuuma kaksikko, 15-12. Vähän kuin Matti ja Teppo. Nyt tuu Kanttila! Eli 199 liigaottelua. Pallo pystyy Toni Kankaanpää, 13-15. Ja sama mies, Kankaanpää syöttöruutuun, Pistepörssin ykkönen. 21 maaottelua on Kankaanpää urallaan ehtinyt pelata ja ensimmäinen oli vuonna 2004 vastassa Hollanti. Ja Niskakangas jälleen kerran, 16-13. Vladimir Sedic. Tällä kertaa Laurilan ja Hedhilin yhteinen sävel ei löydy. 17-13, 4 pisteen johto, Sedis jatkaa.
Ja Vallu on tähän mennessä viihtynyt hurrikaanipelaajista eniten. Syöttöviivan takana nyt lähtee 12 syöttö. Piste Korsolla jostain. Korsolta Faruhet Hili. Ja verkko heiluu syöttövirheen merkiksi 18-14. Eilen Jankkoa avittamassa käynyt Niskakangas nyt hurrikaanipaidassa 18-14 ja hurrikaani 3. Jani Niskakangas. Ja piste Korsolle. Tänään melko painavalla aloitussyötöllä esiintynyt Karl Kyläots. Illan korkein pistemäärä 11. Ja Lassi Nurminen pysäyttää Petru Seevitsin 16-18. Ville Kakko hurrikaanille aika lisää. Ja naisten pikakilpailu ampumahiihdossa on saatu päätökseen Kaisa Mäkäräisen sijoitus 30 ja sieltä 36 Mari Laukkanen. Täällä Korsolla 16 pistettä, hurrikaanilla 18. Ja hurrikaanin aikalisen jälkeen Karl Kyläots jatkaa syöttöruudussa. Teholukema plus 6. Petru Seevits nostaa ja pallo pystyyn, 19-16. Kaatrasalo, Akulla tänään, 4 pistettä. Ja Kyläots laittaa pitkäksi ja hurrikaani johtaa 4 pisteellä 20-16. Jouko Lindberg Korsolle aika lisää. Ei urheilua ilman osuuspankkia. op.fi. Aleksi Kaatrasalo, 161. liigaottelu Akulla tänään. Ja se menee pitkäksi, 21-16. 4 pistettä Kaatrasalon tarvii vielä syötellä. Sitäinen Korso vaihtaa Karl Kyläots ja Petteri Laulila pois, Joel Laakso passariksi ja Jussi Niemelä hakkuriksi.
Niemelä tuo kokemusta yli 500 peliä. Kaaterashalolla huomattavasti vähemmän. Ja se menee torjunnasta leveäksi. 17-21. Korso 10, Niko Kärkkäinen. Tänään 4 pistettä, josta yksi on S. Hyökkäysprosentti täydet 100. Pallo tulee kovaa takaisin kolmikolta. Kankaanpää, Nurminen, Niemelä. 18-21. Ja Hurrikaani aika lisää. Ei. Molemmat joukkueet ovat käyttäneet aikalisänsä toisessa erässä. Korso 18-21 takaa jo tilanteessa edelleen syöttämässä numero 10 joukkueen yleispelaaja Niko Kärkkäinen. Se menee pitkäksi ja Hurrikaanille 22. piste. Korson 7. syöttövirhe, Hurrikaanilla 5. Hurrikaanilla toistaiseksi ei ainuttakaan ässää, kun Korsolla niitä on 4. Mahdollisuus tässä tilastoa kaunistella, kun Aleksi Kössi syöttää. Hurrikaani passari, 6, Kössi. Niemelä torjutaan! 23-18. Pohditaan tilanne hidastettuna uudestaan. Otetaan piste pois Hurrikaanilta ja lisätään se Korsolle. 19-22. Yritetään jälleen avoimin mielin jatkaa ottelua. 19-22 Lassi Nurminen, Korso numero 2. Ja Seri! 23-19. Kissa tarjoilee ja Serpi hymyilee. Otetaan hakkuri ja passarivaihto. Laurila kentälle, Kyläots kentälle, Niemelä ja Laakso pois. 23-19 ja Paimion teurastamon Aivars Petrusev syöttää. Anttila ja Niskakangas yhteistuumin palloverkkoon. 20-23. 16 syöttöä jo tässä vaiheessa. Petteri Laurila. Ja Niskakangas, 24-20. Kylmä viileästi. Nisukka laittaa pallon viivaa pitkin. Eräpallo kotijoukkue Hurrikaanille ja sitä syöttämään numero 10, Tukanttila. Thank you.
21-24. Toni Kankaanpää, Korso 12. 5 pistettä tänään. Kolmen miehen torjunta vastassa. Kärkkäinen kyläots Hethili 22-24. Kaksi eräpalloa kotijoukkueella Korsolla kuitenkin syöttö ja Toni Kankaanpää. Ja se on Nisukka! 25-22. Pitkä erätauko, tilanne 1-1.
Niin, joka tapauksessa kaksi erää on tänään jo pelattu. Tilanne 1-1. Kokkolassa Tiikerit Valepa. Tiikerit johtaa 2-0. Ja kahteen erään Hurrikaani napannut 8 torjuntaa, joista Penttisellä 3 ja Seditsillä 2. Korsola torjuntoja 7, Faru Hethili torjunut 3. Hyökkäysprosentit Hurrikaanilla 45, Korsolla 44. Suorat hyökkäysvirheet Hurrikaani 4, Korso 7. Karl Kylats 10 pistettä, Vladimir Sedits 9 pistettä, Nisukka 9 pistettä. Hurrikaanilla 6 syöttövirhettä, ei ässiä. Korsolla 7 syöttövirhettä, 4 ässää. Laurila, Kajaala, Kyläots ja Kärkkäinen ässä mieheen. Kolmas erä pikkuhiljaa valmiina alkavaan. Kössi, Kaatra, Salon, Nisukka, Petru, Tuke, Sedits. Ja Jesse, Korsolla, Petsku, Hethili, Kankaanpää, Kyläots, Kärkkäinen, Pirinen. Kolmas erä. Tästä lähdetään liikkeelle. Hurrikaani syötöt. Kössi kissa. Ja kössistä pallo. Seinille 1-0. Korso on joka ainoassa erässä ollut vähintään 3-0 johdossa. Ja se syyllinen on lähestulkoon ollut aina tässä. Petteri Laurila. 17 syöttö. Lähtee kun Keijo Ylikivistö antaa päätuomarina syöttöluvan. Petskulla tähän mennessä 2 pistettä. Kaksi nolla, Hethili Kankaanpää. Ja Laurila. Yksi, kaksi. Kolmas erä lähtee huomattavasti positiivisemmin liikkeelle. 1-2. Ja Petru Sevits. Ja Anttila torjuu. 2-2. Hurrikaanille 9. torjunta. Piste Anttilalle illan ensimmäinen. Se on Anttilan uran 954. 3-2. Korso johtaa. Sedits! 3-3. Se on pallon 10. piste. Tuke Anttila. Neljä, kolme, Korsa johtaa. Faru Hethili. Korso 5, Faru Hethili. Viime kaudella lentopallo seura Etta. Ja Kaatrasalon torjunnasta pallo leveäksi. Korso johtaa 2 pisteellä 5-3. Hili jatkaa syöttö ruudussa. Miehellä tänään 91. liigaottelu. Uralla 23 S-syöttöä. Jani Niskakangas pallo pitkin viivaa 4-5. Kössi tarjoilee nelospaikalle ja Nisukka laittaa pallon ruutuun. Hurrikaani hakkuri Vladimir Sedits.
Ja torjunnasta leveäksi. 5-5. Petrusevitsille tästä piste. Hurrikaanille 5. Sedic jatkaa. Vladimir Sedic. Loimaan laatu auto. Ja Hurrikaani siirtyy 6-5 johtoon. Ja kakkospaikalta Laurilan tarkasta takapassista Karkyläps tuo Korson 6-6 tasatilanteeseen. Ja Hakkuri Kyläut seuraavaksi syöttöruutuun. Tänään Kalle 11 pistettä, teho lukema plus 5, 1 S, 2 torjuntaa. Keskihyökkäys Laurila Nurminen. Korso johtoon 7-6. Edelleen Kylauts. Viime kaudella 22 S. Tällä kaudella tähän mennessä 15 S. 271 runkosarjan pistettä. Ja Kaatra Salo pysäyttää Kärkkäisen 7-7. Hurrikaanilta syöttämään Jani Niskakangas. Nisukalla 9 pistettä. Kärkkäinen pysähtyy jälleen nelospaikalta, Aleksi Kaatrasalo. Akuulle toinen torjuntapiste, Hurrikaanille 10. 8-7. Nisukka edelleen. Kärkkäinen torjunnan läpi, 8-8. Ja kolmas erä, tasatahtia mennään. Korsolta syöttämään numero 10, Niko Kärkkäinen. Tänään 5 pistettä. Ja Kärkkäiselläkin löytyy jo se 1 S. Palloverkko on 9-8. Korsolla 8 ja Hurrikaanilla 6 syöttövirhettä. Kaatrasalo. Uran 112 S syöttö odottaa vielä itseään. Ja pitkäksi 10-8. Korso vaihtaa, Kärkkäinen pois ja Kajala tilalle. Hurrikaani vaihtaa, Kössi pois, Penttinen tilalle.
Se on kentässä 112 S. Katrasalolle 11.8 illan ensimmäinen. Katrasalo jatkaa. Kaventynen! 12.8 Hurrikaanin 12 torjuntapiste. Katrasalo jatkaa. Tällä kertaa Kankaanpää onnistuu nelospaikalta läpi Anttilan Penttisen käsiparin 9-12. Tehokkaasti verkolla tänään hyökännyt Lassi Nurminen. 60. liigaottelu ja 3. liigakausi. Neljän pisteen johto. Petteri Penttinen. Kangas 300 metristä 14.9 ja tekniselle aikalisälle 5 pisteen johdossa. Parhaat pelaat tänään palkitsee otteluisäntä Seurahuone, ja Seurahuone on jakanut näitä kuponkeja Jättiburger plus ranskalaiset. 15€ tarjous voimassa viikon ajan alkaen huomisesta. Seurahuone. Ja Hurrikaanin seuraava kotipelihän on ensi keskiviikkona. Tänne saapuu Saimaa Vollei. Vanhat kauhtuneet pehmonallet mukaan, viskotaan niitä kentälle pitkällä erätauolla. Korso vaihtaa Faru Hedhiili kentältä pois ja 11. Pasi Kuosmanen ensimmäistä kertaa irti parketille. 14.9. kolmas erää. Kotiyleisö jälleen mukaan tahtiin. Penttinen syöttää. Ei kanna yli. 10.14. Laurila. Ja yläkäsistä ja Laurilan hyppysistä Petrus Evtsrankaisee 15.10. Petru syöttää. Petrulla tänään 6 pistettä. Ja
Jani Niskakangas torjuu! 16-10 Hurrikaanille, 13 torjunta Nisukalle, illan toinen. Penttisellä 4, Kaaterasalolla 3, Tuksulla 2. Ja Kakapää laittaa viiston leveäksi, 17-10. Ja ensimmäinen pommi, se olisi jäänyt, mutta Penttinen oli ostanut tontin juuri oikealta paikkaa. 7 pisteen johto, Lattialainen jatkaa. Ei osu torjuntaan, 18-10. Oli hiukan epäselvyyttä tilanteesta. Kajala pois, Kärkkäinen tilalle. 18-10. Ilmeisesti Hurrikaani ehti torjunnassa vetää kädet alta pois. Petrusevits. Kangas nelos paikalta 19-10. Laurilan tilalle Joel Laakso. Niin sanottu passarivaihto. 9 pisteen johto ja Petrusevits odottaa jälleen Keijo Ylikivistön syöttölupaa. Kaikki valmista. Tästä mennään. Aivers Petrusevits. Kankaanpää torjunnan käsistä, Niskakankaan hyppysistä pallo pitkäksi ja Korsolle kolmannen erän 11 piste, 11-19 ja Kankaanpää marssii seuraavaksi syöttöruutuun. Anttila keskeltä 20-11. Hurrikaani vaihtaa Anttilan tilalle 11, Johannes Laine. Laine oli eilen myös Niskakankaan tapoin pelaamassa Janko-paidassa, tänään siis Hurrikaani-paidassa. Nyt Korso Lindberg, aika lisää. Pohjan tähti on aidosti ja henkilökohtaisesti palveleva vakuutusyhtiö. Olethan kuullut, että palkitsemme asiakkaitamme reilusti vahingoittamista vuosista ja että asiakkaamme saavat vakuutuksestaan myös ykkösvarusta ja Finnair Plus-pisteen. Kun etsit aidosti palvelevaa ja reilua vakuutusyhtiötä, tervetuloa asiakkaaksemme. Pohjantähti.fi. Hurrikaani johtaa kolmatta erää 20-11 ja nyt Johannes Laine. Ja Kaaterasalo laittaa torjunnan käsistä 21-11. Ja uudeksi kansansuosikiksi noussut Jossu Laine syöttää. Ja Kaaterasalo torjuu 22-11. Akulle 8 piste. Akun 8 piste tarkoittaa sitä, että Kaaterasalolla uralla 999 liigapistettä.
Laine jatkaa. Johannes Laine. 22-11. Janko Kastatilainen. Kylaut kakkospaikalta. Joel Laakson takapassista 12-22. Ensimmäistä kertaa syöttötaitojaan tässä ottelussa meille esittelee Pasi Kuosmanen. Kaksikymmentä kolme, kaksitoista. Vladimir Sedic. Pallo ykkösellä sisään. Katrasalo ei tähän palloon ehdi. 13-23. Kaara Kyläts. Ja pallo leveä. 24-13. Eräpallo. Ensimmäistä eräpalloa Hurrikaanille syöttämään Jani Niskakangas. Kolmas erä Hurrikaanille, 25-14. Ja Loimaan seurahuoneella 15. päivä, eli ensi lauantaina Sanni, 1.3. 4. suora, 14.3. stand-up-ilta ja 29. maaliskuuta Laura Voutilainen. Nyt siis tulevana lauantaina Sanni.
Kokkola Tiikerit, Vammalan lentopallo. Siellä on 3 erää pelattu Kokkolassa. Tiikerit johtaa 2-1. Täällä 4. erä alkaa. Petteri Laurila aloittaa. Ja Petru! Poikkeus 3 aikaisempaan erään. Hurrikaani johtaa 1-0. Penttinen. Penttisellä tänään 4 torjuntapistettä. Ei osu torjuntaan, eikä mihinkään muuhunkaan elolliseen. Se menee pitkäksi 1-1. Hurrikaani vaihtaa Petru Seevitsin tilalle Antti Poikela. Kankaanpää. Kaksi kaksi. Hurrikaani 8. Antti Poikela. Hypäjän kunta. Anttila torjuu, Kylätsin. 3-2 ja 15 torjuntapiste Hurrikaanille. Ja Niskakangas, 4-2. Tähän paikkaan Jouko Lindberg ottaa Korsolle aika lisää. Kolmen miehen torjunnan läpi rohkeasti nelospaikalta Antti Matias Kajala. 3-4. Faruhet Hili.
pysäyttää Niskakankaan 4-4. Korsonveto, keskipelaaja Faru Heedhili. Neljäs liigakausi viime kaudella, että. Ja torjunnan käsistä leveäksi Korso siirtyy Kajalan hyökkäyksillä pisteellä johtoon 5-4. Antti Matias Kajala viime kaudella Vaasan kiisto. Ja nyt Faru Heedhili. Pitkä 5-5. Tukanttila. Korso 6-5 johtoon. Joukkueen ykkös pyssy 15 pisteellä. Karl Kylaus. Teho lukema plus 5. 1 S, 3 torjuntaa. Pitkä 6-6. Vladimir Sedic. Vallulla tänään 10 pistettä. Niskakangas torjuu Laurilan. 16 torjuntapiste Hurrikaanille. 7-6 tilanne. Ja Kaatrasalo Niskakangas. Tenava-tähdet verkolla 8-6. Korso vaihtaa hakkuria Kyläotsin tilalle 14 Jussi Niemelä. Ja Niemelä muistetaan myös Piivolleen ajoilta. Silloin joukkue kaverina muun muassa Mäntylä ja Anttila. Vaa kenttäpuolustus 9-6 Hurrikaani. Ja Kaatrasalo jälleen. Ollut.
Toni Kankaanpää, 70. Antti Matias Kajala. Ja niskakangas! Täysin pitelemätön niskakangas. Tänään 11.7. Nisukka syöttämään. Tänään 17 pistettä. Hyökkäysprosentti 67. 4 torjuntaa. Hurrikaanista Poikela tai Kaattarosalo verkossa 8-11. Lassi Nurminen Korsolta 6 pistettä tähän mennessä. Se on takanurkka ja S9-11. Korson 5 ässä. Kankaanpää väärällä puolella, Hurrikaani puolella. 12-9. Kaatrasalo, jolla on liigauralla nyt 1001 pistettä. Poikela, mutta se lähtee niskakankaan ja Senitsin kauniista yhteispelistä. 13-9. Aleksi Kaatrasalo lähtee seuraavaksi pommittamaan. Pirinen, Laurila, Niemelä. 10-13. Korso on silti vain 3 pisteen päässä ja nyt syöttämään Petteri Laurila, 21. syöttö tässä ottelussa 1S. Kanttila torjuu Kankaanpään 14-10 ja tekninen aika lisä. Nyt oma väki voittaa. Toivoo osuuspankki. Neljätoista kymmenen.
ja syöttämässä Petteri Penttinen. Ja nelospaikalta Jussi Nievelä, 11-14. Korso 12, Toni Kankaanpää, tänään 9 pistettä. Niemelä lyö torjunnan yli pallon takaa kenttään 12 pistettä. Korsolle 12-14 ja Kankaanpää. Edits! Korkealta, kovaa ja tarkasti. 15-12. Poikela. Ja torjunnassa jälleen kerran Jani Niskakangas. Nisukalle torjuntapisteellä on jo 5. Kaikkiaan pisteitä 18. Poikela jatkaa syöttöruudussa. Toista, 16, Korso 5, Faruhead Hiili. Ja torjunnasta laittaa Niskakangas, 17-13. Anttila pois, 11, Johannes Laine. Ja Laine lähtee jälleen pommittamaan syöttöruutuun. Niemelä käyttää Niskakankaan käsiä fiksusti ja ohjaa pallon Nisukan sormista antenniin. 14-17. Jussi Niemelä. Ja Nisukka nelospaikalta jälleen kerran 18-14. Vladimir Sedic. Ja Kankaanpää 3 metristä Mäntylän pelastuksen kautta ilmastointi putkiin. 15-18. Antti Matias Kajala. Ja Sedic ratkaisee! Takakentältä ensin haamupelastus, sitten Sedic ja piste 19-15. Ja Jani Niskakangas käsiä yhteen!
Poikilan nelospaikan iskulyönti ja omalle puolelle 16 piste. Korsolle 16-19. Lassi Nurminen. Se oli aika erikoinen Kaatrasalon ratkaisu. Korsolle piste 17-19. Hurrikaani aika lisää. Seitsemäntoista, 19, Lassi Nurminen. Pallo menee leveäksi ja pitkäksi, 18-19. Ja Hurrikaani vaihtaa Poikelan tilalle Ivars Petrusevits. Korso Lassi Nurminen. Ja Feni! Sedits alkaa olemaan kunnossa. 20-18 ja Hurrikaani vaihtaa Jossu pois tukee kentälle. Kahden pisteen johto. Kaatrasalo syöttää. Akulla tänään 10 pistettä. 1 S. Ihan hiukan epätarkka Niskakankaan hihapassi, 19-20. Korson kapteeni, ykköspassari, tuki ja turva Petteri Laurila. Ja pallo menee leveäksi, 21-19. Hurrikaanilta syöttämään Petteri Penttinen. Penttisellä 4 pistettä. Kaikki pisteet ovat tulleet torjunnalla. 4 torjuntapistettä. Oi! 22-19, Mäntylä ja Niskakangas raapivat parketista palloa ja Petrusevitsille helppo työ laittaa tyhjään kohtaan. 22-19 ja Penttinen. Vastaanotossa keskipelaaja Faru Hedhili ja vaihdetaan Hedhili pois Kuosmanen tilalle.
No tällä kertaa pallo ei enää verkon yli tule. 20-23. Toni Kankaan pää. Ennen sitä Korso vaihtaa Antti-Matias Kajala pois. Ja jälleen kentälle Niko Kärkkäinen. Ja ottelun parhaat pelaajat palkitsee seurahuone. Ja Petrusevic siirtää Hurrikaanin ensimmäiseen ottelupalloon 24-20. Ottelut jatkuvat ensi keskiviikkona, silloin tänne saapuu Saimaa Volley. Muistakaa ottaa pehmolelut mukaan. Pehmolelukampanja kohde TYKSin lastenosasto. Ja Anttila torjuu! 25-20 koko ottelu Hurrikaanille 3-1. Kiitoksia, hyvä yleisö ja tervetuloa ensi keskiviikkona kotipeliin Saimaa Volleyta vastaan. Kiitoksia Korsolle, tuomaristolle, turvallista kotimatkaa. Ja ennen kuin seurahuone päästetään jakamaan parhaat pelaajan palkinnot, otetaan LähiTapiola pisteet. LähiTapiola 1 piste Vladimir Sedic, LähiTapiola 2 pistettä Aleksi Kaatrasalo ja LähiTapiola 3 pistettä Jani Niskakangas. Hotelliravintola Seurahuone palkitsee parhaat pelaajat. Ja ensin vierasjoukkue Korson parhaana palkitaan numero 9 Karl Kylauts. Kylautsilla tänään 16 pistettä, 3 torjuntaa. Hurrikaanin parhaana palkitaan Jani Niskakangas. Nisukka 20 pistettä, 5 torjuntaa, hyökkäysprosentti 62. Kiitoksia hyvä yleisö ja tervetuloa keskiviikkona.